Moi. Tänään vähän päivitetään mönkkäriä. Eli tää on tää mun 520 CF-muoto longi versio. Niin tää on kauhean matala täältä takapäästä. Mä jo vähän purin tät valmiiksi, että näkee paremmin. Niin mä mittasin tosta 22 senttiä tosta perän alta maahan. Ja tämän pitäisi olla tehtaan mukaan 25 senttiä täältä perästä. Tää on tuolta keulasta pikkasen korkeampi. Se on varmaan sen 25 senttiä tuolta keulasta. Mutta tää perä on jostain syystä 3 senttiä matalampi. Niin mä löysin tuolta sellaisen vinkki vitosen netistä, että tää on tää napa. Tää ei oo mulla ei nyt mittaa. Katsotaas. Laitetaan mitta tuolta. Rullamitta. Tää ei oo tää napa. Niin keskellä. Kuusitoista senttiä. No, onko ei se ole keskellä. No 16 senttiä on tuo pulttien väli. Ja toi on 9 sentissä toi keskireikä. Eli me saadaan siitä pikkasen. Ei tule paljon, mutta tulee vähän kuitenkin. Käännetään tää ympäri. Mutta sitten toi menee toi suoja ja korvake menee väärälle puolelle, niin otetaan tää irti, käännetään se ympäri, pistetään se tänne toiselle puolelle. Niin sitten me saadaan sitä alaspäin napaa. Kaikki muu pysyy paikallaan, mutta toi rengas liikkuu sen 2 senttiä alemmas. Niin saadaan siitä ne puuttumat sentit tänne perään. Sitten tää on sen 25 senttiä perästä. Tuossa on tuossa vetarissa on kyllä varaa vaikka kuinka. Sitä pystyy sen tähän myydään sellaista 5 sentin korotussarjaa. Ja tänne tulee tänne takaiskareiden yläpäähän. Tulee niin kuin periaatteessa poikkipalkki. Ja sit siitä tulee 2,5 senttiä korvakkeita alaspäin. Se tulee näihin vanhaan pulttiin kiinni ja sit siihen tulee vaan uudet korvat ja uusi pultti ja se laskee 2,5 senttiä alaspäin. Mut mä en halua sellaista tehdä tähän, niin mä teen tänään. Vaihdetaan nyt nuo navat päikseen, saadaan sit vähän alemmas. Ja sitten tähän mä ostan 27 tuumaset pyörät. Siitä tulee 5 senttiä lisää, plus toi kuvion verran. Mut joo, no joo, riippuu vähän mikä rengas, että jos siinä on korkeampi kuvio, niin siitä tulee vielä lisää. Noi on 2,5 ja vaihdan ne 2,7. Siinä on 2 tuumaa eroa. Sitten se nousee siitä ylemmäs. Kyllähän tässä on maavaraa, tosin se on nyt tunkivarassa. Tunkivarassa tää on nyt 30 senttiä. Joo, 30 senttiä olisi aika hyvä. Ei siitä ihan niin korkea. No en tiedä, saattaa tulla. Toi nyt 5 senttiä ilmastoa toi toisen puolen rengas. Sitten se rupeaa riittämään kyllä. Tää on tää longi versio, kun toi akseliväli on niin pitkä, niin se meinaa tosta astinlaudan kohdalta ottaa ne maahan tai kiviin kiinni. Se sortti menee, lyhyempi versio menee mettäs paremmin. Joo, ei jorista siitä enempää. Otetaan nyt toi, mä otin siitä jo ton napamutterin. Tän irti, siitä tää sokka pois ja otetaan mutteri irti ja sitten tää napa lähtee siitä. Se on poorilla, niin se lähtee irti. Sitten otetaan seuraavaksi noin 2 pulttia pois, niin toi on tuo napa irti sitten. Otetaan nuo vähän huonommat hanskat käteen. Tää on jostain syystä 15 milliä. Jotain kiinalainen koko.
uheasti sotkettu rasvaa. Tästä näkee aika hyvin tästä navasta. Kuinka paljon tällä puolella on lyhyempi tuo korvakes kuin tällä puolella? Miten mitä mä mittasin? Ei se, siinä on kyllä väkisin oltava enemmän kuin se senttieroa. 9 senttiä ja 7 senttiä. Siinä on 2 senttiä eroa. Joo. Mut tää rättiä pyyhkii nuo rasvat hittoon tosta. Ei sotke joka paikkaan. Nyt ei liiku, kun siinä on toi iskari kiinni. Se on aika iso kulma tässä vetaris, mihin se joustaa. Eikö vetarista ei tarvitse huolehtia, se joustaa kyllä. Mut joo, nyt mennään tuonne toiselle puolelle. Otetaan sieltä vaihtariosa. Mä kattelin, että täällä lukee. L lukee täällä, että tää on niinku lefti. Tää on ihan näin päin tehtaan tarkoitettu, mutta pistetään se toistepäin. Tässä on korvakkeet. Tähän kävisi toi levyjarru, kun tässä on kardanijarru. Niin näihin napoihin saisi sen uudemman mallin. Kun siis tästä vuotta uudemmassa, niin siinä on levyjarrut pyörässä, se ei enää tuo kardanissa. Tähänkin saisi tehtyä sen, kun ottaisi nämä pois ja ostaisi siihen vaan jarrusatulat ja levyt ja noin. Jarruputken vaihtaisi tuolta sitten uudempaan. Mutta aika hyvin tuo kardanijarrukin pelaa tässä, ettei siinä. Kun ei tämän kanssa ei kauheasti jarruja tarvi, kun toi variaattori jarruttaa niin paljon. Se pelaa kyllä. Pyörän pultit pois. Otetaan tuo sokka tuolta. Sokka irti. Siellä on ihan tällainen normi saksisokka. Sitten otetaan tuo napamutteri. Tää oli ihan saatana lujassa. Varmaan joku 100 nyyttämiä. Kumpaa suuntaan se aukeaa täällä. Näkee tuosta noususta. Se on ihan oikein. Tämä on 30 millinen lenkki. Sellaan pitää olla, tai sitten 30 millinen hylsy. Ei halukkaan lähteä.
Noin. Otetaan tota pultit pois. Noin. Pyytäis siitäkin noin. Rasvat pois. No, ton verran se nyt muuttuu. Pistetään LRX:ksi, RL:ksi. Se oli se. Tää L tulee tänne. Nyt se niinku liikkuu. Nyt varmaan tajuutte sen, mutta tää laakeri liikkuu alaspäin. Silloin toi mönkkäri nousee ylöspäin. Se pultti tuolla takapuolella. Oli. Käytäkin se niin päin. Sitten makuasia. Pitäis laittaa se. Huono pyörittää mitenkään. Pistetään siihen tuo napa paikalle. Tässä ottaa kyllä räikkä näihin pultteihin. Tämä on vähän tunnoton tuo pultti pysy. Lopussa kiinni. Vähän jumittelee. Kiinaa toi jarru tuolla. Tämä palauttaa huonosti tuo jarru satula tuolla. Ja hyvin se siinä pyörii. Mä oon nähnyt, kun ne tekee jenkeissä näitä, eikä niillä ollut mitään ongelmia. Luotetaan siihen. Eikä se ei ikinä... Tää pitää olla tota... Tää kun pistää pyörilleen, niin se laskee tästä vielä sitten tota...
noin 5 senttiä alaspäin. Että on niinku tällaista tilannetta ei varmaan koskaan tule, että takapyörät on ilmassa. Niin. Ei ole mitään hätää tämän kanssa. Nyt tarvii taas. Se parkki paikalle, että saadaan tuohon. Se siinä pysyy. Kirrottuja. Tää on tuo. Sukka takaisin. Noin. Mun hylsy. Se on räikkää syönyt. Tämäkin on varmaan joku momentti tuohon napamutteriin, mutta väittäisin, että se oli aika paljon kireemmässä. Mä oon kattoo sillä, että toi sokka menee sinne reikään. Tästä kireemmällä se ei mene, tai sit ei saa enää, niin ei saa tota sokkaa enää tonne paikalleen. Noin. Nyt joo, noi on kiinni. Nauhat on vaihdettu päikseen ja sitten tota heitetään siihen pyörät paikalleen ja lasketaan se alas. Nähdään sitten, mikä se on se korko tosta. Tarvii kun varmaan vähän työnnellä sit ees taas, et se ei oo sitten jousien varassa. Sen verran muuttua, et joutuu tunkkia nostaa. Saa pyörät paikalle. Kyllä se siitä nousi.
toinen puoli. Noin. Katsotaan sitten. Sitten, mitä se näyttää. Nostaa tuo puskulevy ylös tuolta ja ruuvailla sitä edes taas tuossa. Se ei ole sitten tuolla jousien varassa. Se siinä. Ai. Nyt siellä on se 25 senttiä. Se mikä siellä pitäisi ollakin. Eli nyt ei tehty mitään muuta kuin vaihdettiin navat toiste päin ja käännettiin ne ylös alasi. Ja nyt me saatiin 3 senttiä lisää maavaraa tänne perään. Mitään ei tarvinnut ostaa. Eikä ollut, kun tää on ehkä joku, mitä mä sanoisin, tunnin homma korkeintaan. Tietysti jos on tehnyt ihan koneita tuollainen, on nopeampi, mutta hyvin yksinkertainen juttu. Nyt tää on jos nähdään tosta, paljonko se on se. Ulosjousto tossa. Toisen puolen pyörä ilmassa. Se on 30 senttiä. Nyt tuossa on 5 senttiä ulos joustoa vielä. Tosta missä se oli äsken. Ja toi 3 sentin nosto, niin se ei vaikuta juuri mitään noihin vetoakseleihin. Tuo on aika lailla suora vielä tuo vetoakseli. En muista paljonko se nousee tuosta ylöspäin. Nyt onhan siinä on todennäköisesti enemmän ylösjoustovaraa, mitä siinä on tuonne alaspäin. Sillä jos sen ajaa kiven päälle tuon takapyörän, niin se todennäköisesti joustaa enemmän ylöspäin, mitä se on tuossa ääriasennossa alaspäin. Niin silloin tuolla on kyllä nivelessä varaa. Mitä se nyt näyttää, kun se on tossa? Ei sama, se on 25. Ei se siitä paljon muuta. No, sellaan. Korotussari. 3 senttiä voi olla jossain paikassa aika paljonkin. Voi olla pienestä kiinni, että sen kanssa pääsee eteenpäin. Mut nyt siinä on sen verran maavaraa, mitä tuo tehdas lupaa. Sellainen. Tuossa on tietysti, kun on paino kyydissä, niin se varmaan laskee tuosta vielä 2 senttiä, kun tässä on aika pehmeät jouset. Niin. Nyt se on aika lailla vaaterissa. Joo, mutta ei siinä.
sellainen modi. Kaa tässä muuta. Kiva kun kattelit ja toivottavasti tästä on jollekin hyötyä. Apua. Jos on tällainen samallaan 2.2, niin haluaa siitä korkeamman, niin ei muuta kuin navat ympäri. Toimii. Mutta esiin. Kiva kun kattelit. Nähdään taas. Moi.